No niin, ja morjesta taas. En tiedä pitkästä aikaa, mutta yritetään nyt vähän jatkaa tätä Walking Dead season 3 siihen episode 4 jääti. Ja taas kertaalleen, kun en viittinyt testata, niin mikin äänet kusiaan täysin. Huomasin, että mun mikin äänet liian kovalla ja peliäänet liian hiljaisella. Nyt mä kuitenkin testasin tätä mikkiä. Tää volyymi on 7700 ja desibelit käy kaakossa, niin et mun ei tarvi sekään huuta tähän mikkiin. Mun hengityskin ääni kuuluu ihan kärsyttävästi. Pahoittelen siitä, että mä en jaksa tehdä uudelleen. Sitä siitä kyllä saa selvää, mutta se on ehkä ärsyttävän kuulostaa. Mutta ei voi mitään, ennen se laatu oikein ollut muutenkaan. Toivoa, että tää nyt toimisi jotenkin vähän paremmin. Can you really hit targets over a mile away? Tähän jäätiin nyt kuitenkin. Some models. Javi, it's probably best if Lingard doesn't see these guns. He and David might be tight, but he's still part of Richmond's leadership council. I'll keep watch with Ava. Okay. Do any of them have laser sights? Joo, täällä on se Clementine nyt. Clem? Clem. Shit, Javi, what happened to you? Ran into a little trouble. Wow, that looks like it must have hurt. I just need to get it cleaned up. You surprised me. Thought you were someone else. Luulin, että lähdit. Mitä tää mun hiiri? Thought you'd be long gone by now. So did I. But I still need to talk about AJ with Lingard. Look at him. Anyway, I can't leave Richmond with that herd out there. Something tells me Lingard doesn't care what you're doing. He's been out of it since I got here. He's alive. Poor Joo. dumb bastard. Kuulla kyllä, että That's gonna need more than just cleaning, Javi. I can stitch that for you. I can't promise it'll look great once it heals. It's better Go than nothing, it. Though. All right. Go for it. But if I lose my arm, that's on you. Ha ha. You'll be fine. I've dealt with worse. Huh. Let me see if I can find a needle and thread for that. Yeah. Clem. You okay? I'm fine. I started bleeding. I know, it's a thing. I've traveled with women before, and they all had it. What is it? I mean, like, why is it... Mitä? I just don't understand. Mistä puhut, sinä kasvat? It means you're growing up. Blossoming into your, you know, like... womanhood. Ah, okay, nyt mä tajusin. Your body is developing and naista juttu. Things change, but it'll be okay. Naista juttu. Okay. I can take you back to Kate. She can help you with Javi, worry about yourself right now. We need to find a needle and thread to stitch you up first. Oh, right. No, ilmeisesti naisten vaivoista puhua, mutta joo, siis mä ihmettelen, että musta tuntuu, että tää hiiri on vähän... Mä en tiedä, onko tää niinku jäljessä vai liian nopea. Katsotaan nää asetukset, mulla on hankala valita noita dialogeja. Nyt laitetaan nää täysillä, näin kasilla viimeksi. Subtlixissä on... Mediumilla se on ihan hyvä toi mediumi, juu. Mause, mistä täällä on mause? Onko se gameplay? Invert Y-axis. Display style. Siis hiiren nopeus. Mä en tiedä, onko tää semmoista valikkoa ollenkaan. Resolute render quality. Ei sen kai tuolla. Tässä on vaan tuo inventori. Mikä mä haluan näitä, tää menee päinvastaiseen suuntaan. Kirkkaus, musiikki. Eikä se täälläkään. Okei. Okei, no yritetään pärjätä. Nyt etsitään hoitotarvikkeita. Olisiko tää oleellinen paikka niille? Jackpot.
Needle and thread. Näköjään. All sterilized and ready to go. No sori, ei ainakaan vakit, et kakkosessa löytynyt ensiapukaapista. Sieltä löytyi vaan pelkkää... Mä en muista, oliko se Pekka Lanka, se taisi olla siinä jo. Tässä löytyi kummatkin. Here we go. Ai tamponeen. Ainakaan toi Clementine on tässä pelissä, oliko se 16 tai 15 vuotta, niin... Kyllä se sen aika on. Cody. Not much left. It looks like painkillers are in high demand. I wouldn't steal any medicine if I were you. It really doesn't go over well. Joo, mä tiiän. Mä en välitä. Mä otan. These could come in handy. Clementine on se ongelma ollut, kun tää havi nyt ei kuulu tähän porukkaan, niin samalla tavalla on ihan sama. Nää muutkin kapinoi. Penicillin. Not what I'm looking for. No tästä on motivaatio ihan olematon, niin se ehkä vähän kuuluukin sieltä, ettei nappaa. Mutta mä kuitenkin vähän tälleen pakotan itteen tää pelaamaan, kun mä kuitenkin kiinnostaa oikeasti, miten tää tarina päättyi. Episode 5 on täysin blindina vielä. Tää nelonen kyllä alun perin tarkoitus tehdä semmosena, mutta kun se nauhoitus epäonnistui, niin mä pelasin sen sitten offscreenina. Puhutaan Clementinen kanssa. No. Hey, this is just what you're looking for. They help you handle it. Kate'll take care of you. Joo. No, tää ei oikein kovin innokkaasti oikein. Think I remember how to do this. Halunnut aiheesta puhua. Hyvä, kun ei itsekään tajunnut noista jutuista mitään. Okay. Hold still. Ja nyt tehdään tää taas kertaalleen. Try not to breathe. Look, I know I'm probably not the best person to talk to about that stuff before. You weren't that bad. Thanks for, you know, being here. Basically, all this means is you could become a mom, if you wanted. Funny. I already felt like a mom. Nee. Even Ava would have to admit, I was a good mom to AJ. Aha, nyt mennään takautumaan. Tässä taisi olla Kennikin jopa tässä takautumassa. Mä olin silloin viimeksikin tosi yllättynyt, että Kenni tuli vieläkin. Että mennään ajassa näköjään vieläkin taaksepäin. Muistaakseni tässä oli Kenni tässä kohtauksessa. Ai ei ollut. Onkohan mun joku eri tallennus nyt tai... Ai niin, tää oli tää kohta, se kyllä mä muistankin tän jo. Tää ei ollut sen vielä. En muista sit missä se Kenni tuli vai onko se mennyt se kohtaus sitten. No, en tiiä. Tää oli tää, kun tää ei tykännyt tosta AI:sta, ei kumminkaan evastakseni tuli jo. Taas tunkeutuu tän asioihin. Tulepa ulos. Come out of there now. All right. All right. Äläs, mitä sä piileskelet siellä? Me. Joo, joo, sä et, just you. Mä se toi tarvikkeet tällä. What the hell do you want? Niin. I'm really glad I found you. Clementine, I know this is hard. I'm so sorry about what happened with AJ. Really, I am. What happened wasn't easy for any of us. You have to give AJ back, please. He needs me. I need him. That's just not gonna happen, Clem. Look, it's not much, but... Here. Aini tää sormikin oli mennyt poikki, että mä en muista oikein mitään. Sitten ne pitkä aika, kun on teknisiä ongelmia ollut ja omia vaivoja niin paljon, niin mä oon unohtanut vähän kaikki tästä. Tässä muuta, tätä löytyy vettä, tätä aina tarvitaan.
En tiedä, miksi tätä kassia pitää täällä erikseen katsoa. Mikäs tää on? Joku piirustus. David wanted you to have that. AJ drew it just after you... Now you're just screwing with me. No, Clem, we just... Am I supposed to just thank you for this? We just thought you'd want something to remember him by. Listen, it's dangerous out here, and right now, you're hurting. Whatever you do, you can't let what happened get to you. You need to keep a level head. Plan for after that. You're strong, but that won't get you far if you don't know what you do. I could maybe find some others. Town or something. We all have to fit in somewhere, right? Just because it didn't work out with us doesn't mean you won't find happiness somewhere else. Don't stop looking. For me, staying alive has always been about finding people I could trust as much as they trusted me. That's what the new frontier has been. A silver lining. Made me feel worth a damn. Kept me going in the worst of times. You'll find yours. Kuinka hyvä porukka toi oikein on. Someone, en something. Tarvitse ketään. He may have needed one, but I don't. Everybody needs one sooner or later. They're the only good things we have these days. From the first time we met, right here, surrounded by absolute hell, you and AJ were a light in the darkness. Hope for a better world. That's who you are. Promise me you'll never lose that light. Please. It's what makes you special, Clem. No menepä nyt. Mene Just go sit. Away already. Okay. Ärsyttää tommonen huolenpito. I should get back before anyone notices I'm gone. Those good people you mentioned before, the ones you said would be out there, well, there's an old airfield. About 10 or so miles south of here. Prescott. There are definitely good people there. I'm sure they'll take you in. Joo. I'll miss having you around, Clem. Are you leaving or what? I hope the best for you out there, kid. I really do. En tiedä, halusko mä kätellä sitä vai en, mutta tämän meni näin. Okei, mä muistin, että olisi ollut Kenny-kohtaus, mutta mä en tiedä, onko mä sen pelannut vai ei. That's what keeps me going. There's things I have to stay alive to do. So, what do you think? Entäs ei näytetty tätä? Think I'm getting better. I owe you one. I owe you one. Add it to the pile. Ei näytetty tätä kohtausta. You coming? I still have to ask Lingard about AJ. Tässä on taas valinta tehtävänä. Hello, Clementine. Javier. Thought you were rotting in a cell with David. Eipä. Any chance he got out too? I hate to think about what Joan might do to him. Ehkä. There's a chance, but I don't know how good it is. They separated us, and I don't know where they took him. Figures. You were lucky, that's all. When Joan wants something, she gets it. Can't say the same for me. Why do you care if David got out? He deserves what's coming to him. If you think that, you don't know David. I know he's the reason I lost AJ. When AJ recovered, David was the one who stepped up, took personal responsibility for that kid. You say that like it's a good thing. I really doubt he was a positive influence. David's the reason the kid's better off now than he's ever been. Mä en tiedä vielä, kun puhuks toi totta. You can be as mad as you want. Tai se toinen kaveri. About how things panned out. Clem is AJ's family. No kid is better off when you break their family apart. Maybe you're right. Maybe AJ should be with Clem. All I know is that he's better than he was when he got here.
No thanks to you or David. Empathia. I stand by what I said. If David's taken such good care of him, why did he tell me to ask you where AJ is? That's what this is about, then. You want to know where the boy is? Yep. Missä se? Mä en usko, että se on hengissä. Varsinkin, kun tässä tää tälle haluu ehdot, että hengiltä se ei kerro muuta. I just wanna die. I want you to inject this into me. Eutanasiahan on aika laiton aika moneskin maassa. Suomessakin se on, mutta jotkut haluaa, että se olisi laillinen. Ja moraalisestihan se on itsemurha aina väärin avustettunakin. Ja mä en taas tiedä, mitä mä mietin tässä. Viimeksi mä taisin auttaa sitä. Sitten se vaihtoehto, että Clementine saa sen tehdä tai se saa päättää. Ja taas on nää Telltalen kysymyksessä, että valinnanolentoja, onko se niin väliä. Että löytyykö se, jos tuota ei tapa vai saako se tiedä muullakin tavalla. Mä en tiedä. Sanotaan tässä itse. Why don't you do it yourself? I can't. Miks et muka? I'm a fucking coward. Yeah. When your brother found me, he got me to care about everything I'd given up on. My life. Ettäkö ei tiedä, mitä tää vaikuttaa, tää tarinan loppu. Even this goddamn place. Toi on niin surkimus, et mä en... Without him around. Jos näyttää... I don't wanna care kärsivän aika paljon, pitäisikö se päästä tuskista. Just tell me where he is! Then you won't have any reason to do it. Kyllä jossain mielessä toi olisi ihan ok kyllä piste. Tää on niin kärsivän näköinen muutenkin, että se ei elä kuitenkaan kovin pitkään. Ja... Javi, I have to know. Sit se imee kaikki resurssit. Paitsi miten sitä Havia nyt kiinnostaa, kun teissä sen miehi. Joku mulle sanoo, että se olisi moraalisesti oikeita tuon tapauksessa auttaa. Eutanasia. I've been looking for too long. Joo, tehdään se. All right, I'll do it. Musta kuulostaa kyllä. Mä luulen, aika monet tekee, että sehän nähdään jos loppuratkaisuissa. Well, where is he? Mitä mieltä ihmiset on tästä taas? He's at the McCarroll Ranch, a few miles west of here. He's really alive. Mä en usko. Mä en nähdä sitten. Don't forget to stick around to handle the after part. Viikas episodissa. I don't want to become one of those monsters. Don't forget, Joan's looking for you. And your friend. Mä en ite ehkä haluis tommost kuolemaa. Aina varma, jos eutanasia olisi sallittu. Olet jo aika ilkeä, että kun pikku neulee muutama sekunti sen jälkeen sua ei enää oo. I've got it. Mä luulen kyllä, että nyt piti varmistaa, että se ei tuu takas, eikä hän aina käänty. Ja... Finally. Joo, ei tuommoista kuolema roiskuu kyllä niin vaan. Otetaan vasta. Täällä on aika hyvä syy siihen. Surprised to see you here. Yeah. I'm right back at you. Vähän yökyttää tuommoinen ajatus. You all good? Yeah. We're all set. Let's roll. Good to see you. Onks noille uhkaa romanssi tulla? Mä en jotenkin en usko, että noista tulee pari. Jompikumpi kuole. Se on aika varma juttu. Jotkut tuo manailut ja Clementine muka kuolis. Mä en tiedä sitä. Ja voisiko tästä tulla episode 4:nenkin vielä, niin mä en tiedä, menisikö tää tarina liian pitkälle. Ja aika hyvä, että mä en tiedä, mitä episode 5:ssä tapahtuu, kylläkö. Javi, you're back! And Clementine! Thanks for the warm welcome. Just surprised to see you is all. Guys, this is Ava.
Oh, she's... yeah, I know who she is. She's got a hell of a punch. Nice to meet you. Good to see you, Ava. Oh, hell. You okay? Yeah. It looks worse than it is. Don't worry about it. Kate's lying down in the other room for a bit. So you got the guns, huh? We got them, all right. One for you, and one for you. I saved this one for you. Wow. No, I've already got one. Hyvä yritys. Actually, it wouldn't hurt to have another. Niinpä. Thanks. What took you so long? We went to see Dr. Lingard. At night? I'm kind of surprised he was sober. It's gotta be a stressful job. Looking after an entire community? Actually, Lingard's dead. Oh my god. He asked me to help him end it, so I helped him. I had no idea things had gotten that bad for him. He was done. With all this. Oh, yeah. Why don't you go talk to Kate, okay? Okay. The sun will be rising in a few hours. Joan's people know we're holed up here, and they're gonna come looking for us. All of us. Ah, for fuck's sake. Maybe it's not as bad as we think. Fucking figures. And there's no going anywhere with those things blocking our exit. They like me, that has to help somehow. Just because they like you, doesn't mean they're gonna like the rest of us. We're sitting ducks up here. Hey, we can do this. Yeah. We've gotten out of tougher jams before, haven't we? I mean, sure. But this is different. We can't just cut and run, not with the herd out there. Like it or not, we're fucking stuck in Richmond. Now how the fuck are we gonna put the brakes on this thing? Joan and her people are going to be at the square, right? We need to bring the fight to them. We go after Joan, our problems are solved. Great. So, how do we do that? It's a good question. Joan will probably have a full security detail with her. She'll be insulated from us and from anybody in Richmond who doesn't agree with what she's doing. The best way to get rid of Joan is to get David back on top. If he's in charge again, things will go back to the way they used to be. No arguments here. After we take Joan out, we're gonna need some way out of this mess. I don't know about the rest of you, but I'm not much of a runner. We've got a truck, a big one, that we used to use for Walker defense. It's a little busted up, but it's way better than nothing. People are gonna be patrolling these streets looking for us. How far away is this truck? I'll show you. We've been expanding, pushing out further, making the safe zone even bigger. Can't promise you they've cleared all the walkers yet, but that's where the truck's parked. I could spit and hit it. We steal that thing, nothing will be able to stop us. Steal what? Hey. Jesus, Javi, is that blood on your shirt? You said it wasn't that bad. It isn't. It isn't. How the hell did this happen? Oh, you're bleeding right through that bandage. Mistä ne puhuu, you should have told me näin. As soon as you got in. It's not deep, it's just... Niin se kohta, se besides, it's already taken care of. Clementine sewed me up back at the doctor's. Niin, you still didn't answer my question. What happened? He got stabbed, okay? By one of the guards. I thought you knew what you were doing. You're still alive, aren't you? Eleanor, can you take a look at this? As long as he keeps it clean, it should be okay. Would you guys stop making such a big deal about it? It happened. It's over. I'm just trying to make sure he's okay, Gabe. What we need to be talking about is the plan. Oh, I have a bunch of ideas. I want to be the one to go after Dad. Just give me a gun and I'll do whatever. I know the town. I know what Dad's gonna be thinking. Let the grown-ups come up with a plan, okay, Gabe? Because yours is gonna be so much better than mine. Whatever. Who's to say you're even coming along, kid? Are you fucking kidding me? Ugh, this is bullshit! I'm not staying behind. Gabe, take a breath. He's my dad. I'm going. It's going to be dangerous out there. And I don't want anyone else getting hurt. If we get to save Dad, then getting hurt is worth it. It's worth dying for. This is more important to me than anyone. Taas pitää vähän miettiä,
Toi poika nyt on tässä kuitenkin edelleen, mä en tiedä, kyllä se varmaan joka tapauksessa muutenkin, jos olisi sama, mitä tässä valitsee, mutta haluanko me tätä mukaan tähän lopputaisteluun? Tässä muutenkin pääsee tyyppejä hengistä. Nyt olisi tietenkin jänni, jos nyt tulee sen Clementin jotain romanssi, se voi olla, että se koko juttu estyy, jos tää kuolee nyt tässä. Mitäs tässä sanoisi? Vorkki tässä damage, mä luulen. I've got a gun, and I know how to use it. You're out of control, Gabe. Niinpä. First the shit at the armory, now this? How am I supposed to trust you to do anything? How are any of us? Niin. Nobody here is gonna let you be a martyr, Gabe. Your life is precious. Okay, so you want to dive bomb Joan and save the day. Do we have to leave? This place is comfortable. Hell yeah, we're out of here. A handful of people against... everyone out there. Everything out there. Hey, you'll help. I'm not gonna lie to you. This is going to be hard. But it's possible. If we stick to what we said we'd do. We've got the guns, we've got a plan, and soon we're gonna have that truck. Hell, I'm still in. I promised David I'd always have his back. Let's do it. Without Conrad, you guys need me. And you know it. Sure as hell seems that way. Yrittää me, kovasti. Clem, Kate and Gabe will go after the car. Me and Eleanor, we'll get some supplies together. Gabe nyt tulee here, mukaan. Take a walkie. I'll let everyone know when things kick off. Se tulee mukaan, kun Clementtaakin tulee. Ava, you take the other one and keep checking in. No matter what. I'll get my stuff and meet you at the square. Okay, let's move out. Joo, no niin. Mä luulen, että toi Gabe tulee mukaan jo vähän sama, mitä tässä valitsee. En tiedä, miksi sitä ottaisi mukaan, kun Clementine on sama ikäinen, niin ei voi vedota siihen ainakaan. Paitsi tietenkin se on ton tyypin poika sen lisäksi vielä, mutta... no joo, eihän sama mulle. Mähän vaan pelaan tätä tarinaa, en mä oon toi hahmo. Jos mä olisin itse tässä tilanteessa, niin mä en olisi ottanut keipien mukaan. En tiedä, kuka sitä olisi kyllä jäänyt kattomaankaan. Siinä olisi ollut kaksi miestä vähemmän. Clem, you come with me to get the truck. Gabe and Kate, you guys hang back here. Be ready for anything. Let's go. I think I should go with you, actually. That wasn't the plan, Gabe. Actually, I was kind of hoping you'd be willing to watch my back on this one. Don't want to get surprised while I'm out there. Yeah. Okay. I guess somebody needs to be a lookout. What? Nothing. Yrittää koko ajan. Gabe and I will be fine back here. Yrittää iskeä tätä koko ajan. Ihan varma, että jos tätä tosi dramaattista tapahtuu kyllä episode 5 aika, niin jompikumpi näistä kuolee tai loukkaantuu pahasti. Tai sit eksyy tai jotain. Tämä peli, tässä pelissä ei koskaan onnellista loppu. Varsinkaan vikas jaksossa. Be careful. Any more muertos pushing? Those boards won't hold up. En tuo tarkalleen muista, mitä me täältä etitti. Toimii vaan ajoneuvoa vai? Puhutaan taas Clementinen kanssa vähän. What's going on? Thanks. For what? Helping out with Gabe. He's having a rough time. We all are. I'm just doing what I can. Let's keep looking for that truck. I need rekkaaks. You got it. Okay. No, tää on... guess they'll be using that for construction once they've cleared this area. Tää on taas liian hidas, ei tää jää jumiin, vaikka tossa olisikin työntövoimaa paljon. Olisiko se tuolla se meidän juttu? Tätä ensin. Sturdy, but only room for one. Ja meitä on 4 tai 5. There it is. No siinä se on. Let's go.
What are the chances? I'd say about 50-50. Niin käynnistyykö? Smartass. Vai mikä oli 50-50? Et ovi aukeaa vai mitä? Oh, piilo. Hell yeah, this graveyard ship is killing. Oh, let me get some. Early risers. Come on, we gotta hurry and finish before more people wake up. What are we gonna do? We can't start the engine. Not without attracting a lot of attention. You steer. The rest of us are gonna get behind the truck and push. See if we can't get some distance between us and them. Täytyis työntää tää auto pois. Sais pikkusen tuon matkasta. Tästä käynnistyy näihin minnekään. Ready? Ready. Näin sekunnistushuoneessa muuten. Elikkä nää yrittää äänet työntää tän pois. Oiks tää niin vai? Ettei tämmönenkö kovin pitkälle työntövoimaamme. Tässä rämpyttää käy kunnolla. Ja pehmeästi se kyllä liikkuu. Turns out you needed me after all, huh? I'm just saying, I know you didn't want me to come along. If I'd stayed behind, maybe we wouldn't have been able to get the truck. Just push the damn truck. All right. What do you think I'm doing? I'm doing all the work. You're the one trying to have a conversation here. Keskity vaan siihen hommaan. That's more like it. Mistä? Minäkin. Ei tarvi päteä koko aika. Don't think those guys will be able to hear the engine all the way over here. I put it in neutral. Couldn't find an ignition key in there. Guess you'll have to hotwire it. Kaikki osaa hotwireta, ainakin tässä maailmassa. Try not to shock yourself. Shit. I'll need something to strip the wires. They left all their supplies lying around. Bet there'll be some tools out there somewhere. Just try to hurry. Okay. Eikö näillä oikeasti ole mitään veistäkään? Eipä näköjä. Olisiko se siinä se meidän juttu, mitä me etitte? Mun tarvitsisi settiä sitä. Siinä se. Oh, alkkari. Totakaan muistan yhtä. Me hoidettiin vanha-aikaisesti. Almost there. Keep an eye out while I get it started, okay? I'll check on the guys in the office. Clem and I will look out for walkers. Okay. Here goes. No niin, taas tähän homma. Käännysitään auto johdoista. Wire cutter should help with this. Tästä huimat putslet. Gotta connect the battery to the ignition. Joo, pitää niinku batteri yhdistää akkuun vai mitä tää meni? Let there be light. Niin siis se menis niinku autolla elektronisesti. Ja sitten manuaalisesti se menee johosta, en mä kentää jotain systeemiä, mutta ilmeisesti kuitenkin tää on toinen keel käynnistö. Sitten valot, mä en tiedä, se virhe. Piti käynnistää moottori. Oh shit. En tiedä, oliko tää game over. Javi, hurry up! Mä en muista, mitä tässä viimeksi kävi. Tai tästä tulee... Tai tää kohtaus tulee muutenkin aina. Käynnisty. Jäännosti käynnisty. Mä en tiedä, voiko ne busle hoitaa silleen, että valot ei syty. Ilmeisesti voi. En mä varma. Saattaa olla, että ehkä sitten skenaariossa taisi olla pikkusen erilaisempi, mutta ihan sama se lähti kuitenkin liikkeelle.
yhtään muista, minne nää menostaa rekalle. The square is a couple of blocks away. This is a good place to wait. Do we have enough gas? I'm not about to turn the engine off again. What now? We wait for Ava to call us on the walkie. So, nothing for us to do but sit and watch the sun come up. Well, I know we've got something important to do. I'm teaching you to play euchre. That's not a real thing. It's a card game. Come on, it's fun. It's nice to be driving around with a couple kids in the back seat again. It really takes you back, doesn't it? Just you and me and Gabe and Mari. It hurts too much to think about. Even now, it's like I can't get Mari out of my head sometimes. Her voice, how smart she was, how kind. I understand. Gotcha. Oh, come on. That's not even a good rule. Still gotcha. Guess he stopped playing it cool with her. Hmm? In case you haven't noticed, Gabe's got a little crush on Clementine. He likes her. You get it? Kind of amazing, isn't it? That in the middle of all this, they find time to flirt with each other. Guess it just goes to show. You stick two people together, something's going to happen between them. I'm just glad it's the good kind of something this time around. It's so normal, you know? Like, as crazy as things get, as terrible and tragic and just plain stupid, there's nothing more wonderfully ordinary as two kids falling for each other. Not that they're there yet. But to feel something that intensely for another person... Hey, falling in love is the easy part. It's the staying in love part that'll really mess you up. It's unfair, that's all I'm saying. That they're feeling what they're feeling right now, and... when that sun gets a little higher, it's right back to the fight. I just wish he could have had a childhood, you know? I wish I could have given them that. Him and Mari, both. They deserved better than this. All the wishing in the world isn't gonna change what the world is now. Nobody gets to be a kid anymore. Hell, you're lucky if you get to grow up. You're right. I know you're right. I hope you know, Javi, having you there with me, right by my side, all this time, that's what made the difference. You're so sure of what you're doing all this for. You didn't run away. En ole varma, kun et tiedä, mitä tässä tapahtuisi. Honestly, I'm not that sure of anything right now. I'm just trying to do the right thing here. I get it. There's no graceful way to say this, so I'm just gonna say it. I know we've had moments, you and I. Niin kuin ne ei oikeasti edes pariskunta. Tää and they're always haaveille. A little hot. And a little confusing, toinen mies and tolla tyypillä. Maybe some of them haven't meant anything at all. But before whatever happens tomorrow happens, I need you to know. Whatever this thing is between us, I want to give it a chance. I need that. And I know the fact that David is back in our lives now makes this whole thing a little more complicated. But do you feel the same way? I'd really like to know before things get crazy. No, we might not get another chance. No pressure or anything, all right? Let's go for it. We gotta try, right? Oh my god, really? Really. So are we gonna... Toivois hyvä elää, mut ei pääty hyvin. Valkin edissä ei mikään pääty hyvin. Yeah. Shit. We're doing this. You do realize we're gonna have to have a weird conversation with David, right? It's the right way to play this. He already got the sense I was pulling away. I just want to be able to tell him in person. It'll feel better that way. It's okay. I told him. Wait, what? We don't have to have the conversation. What exactly did you tell him? That we were done with him. That it was over.
That wasn't your secret to tell, Javi. Javi! Taas meni vähän ohi. She's planning to hang David in front of the whole crowd. You've gotta get over here, now! Don't bring the truck. If they see it, they'll kill him right away. If you can just get into the square... Shit. We gotta get over there. Now! Tätä tulee episode 4 end-skenaario. Hirttäjäiset. Mä en muista, kun tätä kohtausta on lähtöä. En varma. Keep the walkie close by. We'll tell you as soon as we've got David. Good luck. Miten tässä viimeksi tulla tää kohtaus? Mä en vaan muista mitään. Nothing else from Ava? Nope. And it sounds like a crowd out there. It sounded like Ava got cut off by something. Or somebody. Ilmeisesti jäi kiinni. Wish we had some idea of what we're heading into. Like, is the whole plan shot, or did she just have a little setback? Ehkä se laukki kuoli. Ava could be having problems with the walkie-talkie. Maybe it's out of range, or ran out of batteries or something. En mä usko. Maybe. We're not gonna know what went wrong until we actually do this thing. So, let's do it already. You ready? We just have to remember. If we're going to do something risky... We've got to make sure we've protected ourselves. Exactly. If we're gonna get Dad back, we can't fight fair. Ei tässä paikassa ei ole mitään reilu. Ei tässä ole sääntöjäkään. Mä en muista oikeesti, kävelliks nää vaan täällä. Musta oli vankina nää tyypit tässä vaiheessa, mutta... En tiedä, pitää ehkä katsoa sitä edellistä nauhoitusta, niin... Näkee, miten se tapahtui. Joo, nyt kuitenkin tullaan tähän ensi skenaario. Shit. We can't wait for David Hengiltä. For years now, Richmond has been governed by one simple principle. Strong council, strong community. But unfortunately, the actions of one of the members of that council, our security expert, David Garcia, have put us all She's lying to all of you! I'm sorry to have to show you this. Truly, I am. But you all need to see. Hullu toi. Just look what he's done. Ääni toi vetos tähän. He murdered these men in cold blood. I saw him murder Lonnie with my own eyes. Some of the best men I ever knew cut down in their prime. Is this who we want in charge? Someone this reckless, this cruel? Not if I have anything to do with it. Can't believe this is happening. She's gonna kill him. She can't do this to him. Tää on sota. He's kept him safe. I knew Joan was willing to fight dirty, but this is taking it to the next level. We gotta be ready to match her game. I think you're right. Javier! I'd heard you were planning to crash our little party. Why don't you come on up here? Show your face to everyone. I'm sure these people would like to hear what you have to say. Fuck that, and fuck you, Joan. I don't have anything to say to someone who shit talks my family. Don't make this harder on yourself, Javier. Get up here. Now. She knows we're here now. We might as well. No, se näki nää muutenkin. We both know you killed Dr. Lingard. Why, Javi? Why would you do that to us? The only surgeon in a 100-mile radius, but you didn't care about that. Dr. Lingard had a problem. He couldn't stay out of his own supply. He asked me to put him out of his misery. I was only doing what he wanted. Sorry if I don't take your word for it. Too bad you killed the only man who could back up your story. I had a very interesting conversation with your friend Eleanor last night.
She was the one who alerted us to David's plot against Lingard. Isn't that right, Eleanor? That's right. She said you came here because you wanted to save your brother. Admirable. Almost. Don't know how you thought you were going to pull it off. Considering it's all of us against the three of you. And that's exactly what I'm planning to do. Appreciate the honesty, which makes this so much harder. Here in Richmond, people who put themselves before the group don't last long. Bring them out. Get away from me. We're making a mistake. Ava! Oh no. They had them this whole time. Valita kumpi kuolle. David wanted to tear this whole place down. He told his people where to find our gun supply, and sure enough, tää kohta oli aika ovella. You really thought you could ride into town and stage a coup? With our own damn weapons? Something like that? I can't just let it go. You've put me in a no-win situation here. So I'm gonna do the same thing to you. Both of them deserve to die for their crimes. However, Javi, I'll let you spare one of them. Just one. No! Don't! Not after what they tried to do. Elikkä tää meni silleen, että mä valitsen, niin tää peli tekee päinvastoin. Eikä nyt mun pitää valita, miten mä ajattelen päinvastoin, niin siltä vaan mä trikkaan tää peli. Et jos mä sanon vaikka, että tää... No mä en muista, mikä ton tyypin nimi on, mutta se sama, jolla on Kenin ääni näyttely. Jos mä sanon, se kuolee, ja sit mä pääsen siitä Evasta eroon. Ja jos mä teen taas Eva, niin sit kuolee se toinen tyyppi. Eikä nyt mä halusin Evasta eroon, niin äänesti tätä Kenni-tyyppiä silloin. Tai mä en muista sen nimeä nyt, kuka se on tässä. You may be guilty of bringing them into this, but they chose to go along with it. Is this the kind of leadership you've got in store for Richmond? Torturing people with your stupid power games? Justice isn't a game, Javi. It's about time you learn that. Joan, are you sure about this? We never agreed to killing all these people. It's really up to Javi, isn't it? All eyes are on you. Maybe this will help you make up your mind. Boys? Come on, Javi. Who's it gonna be? Tehtävä valinta. Tää on sillä tavalla helppoa, kun mä tiedän tän ja mä oon tehnyt jo päätökseni. Elikkä mitä tässä piti... Ai niin kuin tää kysyi, että kumman pelastaa, muista nyt kumman haluaa hengiltä. Elikkä nyt tässä pitää varoa, että mä en tiedä sitä virhettä uudelleen. Tää piti niin kuin ajatella päinvastoin, mitä tää peli haluaa, tai tää peli tekee. Elikkä... Jos mä haluan pelastaa Tripin, niin silloin se tappaa. Niin se meni, ehkä nyt tehdään näin. Aika toivon näin. Let Ava live. Toivon, David että believes in her, so do I. Javi! No! I fucking trusted you, Javi. Now you're throwing me under the bus? You go to hell. Shoot her. Wait! I said don't shoot Ava! You did, but there's something else you need to understand. Joo, niin hyvä. Tää toimi molempiin suuntiin. Joan, think about what you're doing! Ava's one of us! You can't fucking do this! Hyvästi, Ava. Fucked! I can do anything I want! You brought this on yourself! Do it! You can't... Joo. Niin, tää ei meni just näin, niin kuin mä... No! ...halusin. Oh my god! Jompikumpihan really tossa kuolee. God damn it! Ei voi pelastaa molempia. Now David, it's your turn. Yks ruumis riittänyt. I can't believe this. This isn't how we do things. This is madness. Pysäytä hänet, Clint. Stop her, Clint. Is this the process you trusted? No. Think about this, Javi. You know what's gonna happen here. You ready for that? We don't murder in Richmond. We exile. That's how we've always done things. How about you take David and the rest of your people and just get the hell out? Go far away from Richmond
And then whatever you do is up to you. I'm sure the herd outside would like that. She thinks she's sending us out there to die. She's counting on it. Everybody put your guns away. We're gonna handle this peacefully. Mitä tässä tapahtuu vielä? Don't listen to them, Javi! They're fucking butchers, all of them! Shoot that bitch! Take her out! She deserves it! Ai niin, tässä oli tällainenkin vielä. Mä pystyn itse päättämään. Muistaakseni se kuolikin jopa, mutta sitten tässä tuli täysrähinä. Eikä tää menee ehkä vähemmän dramaattisemmin, jos me lähdetään kävelemään. Mä en tiedä kumpi taas parempi, kun mä en tiedä, tää loppuu tähän. Se voi olla loppupeleissä ehkä parempi, että me otetaan tää sopimus. We're leaving. Joo. All of us. Right now. I didn't say you could go. Doesn't matter if you did. This is how it needs to happen. Eikä nää johtajat tappelee keskenään. Kaksi johtajaa eri mieltä, niin mä en tiedä, miten tää päättyy. Mä arvasin, että päätös siihen. What are you? I don't believe any of you. Take your deal and shove it. They're liars, Clint. All of them. One step closer and I kill him. I swear I will. Go ahead and shoot. Okei. Tiesin, että se ei lopu siihen, että tässä tapahtuu jotain vielä. Eikä mitäs nyt. Then I warned you. Kaikki kusette kaikille. What the fuck? I had this under control. Now you're fucking everything up. Sorry, little brother. She's not gonna win. I can't let her. Osuksi johonkin. Oh, ylös. Tässä vähän tökki. Oh, näistä. Sivuisia uhreja tulee kunnolla. Uita. Ylös. Oi, toinen johteista kaatu. Takata tulla. Oi. Näistä. Fucking hag! Get back here! Gabe, I need you to cover me. We gotta make things right. Okay. Dad needs us. We gotta get out there. Mene sinne sitten. He needs you, not me. Go on. Thanks. Ammuskelus tää hommeli nyt. Shit, I gotta help her. God damn it! Just go. I'll try and cover you. Toi tyyppi. Elossa nyt tällä kertaa. Eetä. I knew David was gonna do something to fuck this up. I told you what he was like. When are you gonna start believing me? Shit, get down! I hear gunfire. What the hell is going on over there? Are you guys okay? Get over here. Hey, we need to get the fuck out of here. Right now. Can you bring the truck over? On my way. Fire in the hole. Kyllä kasu. Menti. Kuuta. Täällä tulee ratsumiehet. It's Kate. She's coming for us. Ki auto. Molotov. Ani tää päättyi näin. Katein kuolema.
todennäköisesti. Oh god! Javi, you've gotta get over there before- Muistin, että ainakaan näiden kohdalla ei tuu mitään romanssi. Eikä kyllä tuskin tulee... Jane! Tuskin tulee Clementanin kanssa. Ja Gaben. Tää päättyi tältä. Toi paikka ilmeisesti menetettiin tossa. No ainakin tossa meni järjestystään siis sekaisin. Niin. Se oli sen paikan tuho ja ilmeisesti päättyi episode 4 tähän. Jep, no niin. Nyt nähdään nää loppuratkaisut taas kertaalle. Did you promise that you would help Kate with the family if Eva left? Sinä 1,4 pelaaja lupasi auttaa Katea. No se oli aika hyvä ratkaisu. Vahva enemmistö. Mitäs seuraava? How did you respond to Lincoln request? Että kuinka vastasit tämän pyyntöön? Puolet auttoivat itsemurhassa. Sitten vähän puolet eivät auttaneet. Tämä on aika 50-50. Kuka ei osannut oikein päättää. Ja sitten 1,3 oli sitä mieltä, että Clementa saa päättää, kenen ei halunnut randomi. Okei, mä oon yllättävä. Mä oon aika varma, että on enimmistö. Tos vahva enimmistö, mutta oli aika 50-50. Okei. Did you tell Kate that you have feeling for her? No, tää oli aika ennalta arvattavissa suurin osa tietenkin, mut si ratkaistiinkin heti tolleen. Okei, tää on kai aika tasajako taas 50-50. No, tossa ei tässä oikein tiiä. Tässä ratkaisussa ei oikeastaan oikein eikä väärää, vaan se on vähän, että miten pelaajista tuntuu, kumman tarinaa haluaa jatkaa. Mutta näköjään pikkuu enemmistö on sitä mieltä, että tämä Eva oli aika kusipää ehkä pikkasen. Tein kovin reilu ollut Clementinelle. Mutta juu, ainakin mä pidin tuosta ratkaisussa enemmän. Okei, tässä me ollaan vähemmistössä. Did you shoot John or take a lint deal? Okei, toki aika arvattavissa, että Johnny halutti aika monet kyllä hengiltä ja tarkoituksia mukaan, koska tämmönen tyranne. Mä en oikein tässä keksi muuta sanottavaa tohon. Okei, siinä sitten oli. Oli, että siinä nyt oli episode 4. Ja toivottavasti tää nauhoitus nyt onnistui. En koskaan tiedä, testit on eri juttu kuin pitkä sessio, mut siinä se meni, että tässä taas nähdään tää Batmani. Itellä on tää Batman uusi alku. Tässäkin alkuun tää episode 2. Saa nähdä teeks me tästä jälkeenpäin kanssa Let's Play, tää episode 1 ihan ulkona ja sen mäkin oon pelannut. Joo, mutta siinä kuitenkin episode 4 ja episode 5 tulee jossain vaiheessa. Joo, että ei tässä mulla muuta sanottavaa, varmaan muuta kuin nämä loppupuheet taas, että minä kiitän. Kuitenkin varmaan tietenkin nähdään taas ensi kerralla. Mä haluan vielä, että tämä menee tähän päävalikkoon, että mä tähän pätkäsen sitten siihen. Vähän erikoinen tämä, kun mulla on tämä paneeli tässä, okei, tossa on stoppi. Noniin, ja tää on hyvä päättää, eikä morjensta, moi.